What? Tervehdys taas kaikille katsojille. I'm back. Tuossa oli 3 kuukauden pieni breikki YouTubesta, mutta nyt tullaan taas tänne toteuttaa lisää matskua. Tänään me treenataan vähän tissejä ja vähän sen vetoja selälle. Tällä hetkellä mulla on uusi treeniohjelma. Ohjelma on aika lailla 50-50 voimannostoa ja kehonrakennusharjoittelua. Eli tää on vähän erilainen reini, mihin mä oon tottunut, mutta mulla on vahva uskomus, että tää tulee kehittää mua isommaksi ja vahvemmaksi. Tällä hetkellä mulla ja Joelilla on semmonen avoin treenisuhde. Eli me ollaan vapaita treenaa myös muiden ihmisten kanssa. Tästä syystä Joeli sitten välillä reenailee tuolla Helsingissä. Ja mullakin on sitten semmosia yksittäisiä treenikumppaneita, jonka kanssa mä teen ihan satunnaisia yksittäisiä treenejä. Että ollaan ihan vapaita sitten treenaa myös muiden ihmisten kanssa, mutta tänään me reenataan yhdessä. Joelilla on kyllä ihan oma ohjelma taas, että meillä on omat ohjelmat, mutta ainakin ollaan sellaisessa yhteishengessä mukana aina. Ja kuten huomaatte, niin me molemmat kasvatetaan partaa, mutta kun Joeli on tommonen maitonaama, niin sillä ei oikein tuo karvotus vielä kasva. Se näyttää enemmän tommoselta pieneltä jäkälältä, niin älkää sitten dissatko siellä kommenttikentässä on Joelin partaa. Pitää toivoa, että Joeli me mikä napakkaa tuuleen, se lähtee lentoon muuten toi karvotus. Eli päivän penkkipunnerusharjoite on seuraava. 167,5 kiloa 11, 172,5 kiloa 11 ja 185 kiloa 11. Sitten siirrytään kolmosiin, tähän 13, 155, 170 ja 155. Ja sitten 16, 125 kiloa, 142,5 kiloa ja sitten vielä 125 kiloa. Elikkä 9 sarjaa, eka 31, 33 ja 36. Se on penkkipunnerusharjoite tältä päivältä. Sitten siihen päälle vähän bodataan rintaa vielä. Tämän nimi on levypaino. Täällä me kutsutaan lautaseksi. Tää on lautane. Sitten meillä on frisbee ja sitten CD-levy tai jotkut käyttää myös sanaa crossfittajien levypaino. Kun laitetaan ääremmin, niin alkaa olla tosi kyseessä. Nää jäykät. Sitten tehdään vähän pullovereita rinnalle käsipainolla. Tosi kova liike, varsinkin rintareeni loppuu. Siis se kokeilu. Eli koska mulla on tää voimannosto-osuus tässä mun treeniohjelmassa, niin me tehdään myös maastavetoja. Mä teen maastavetoja 4 kertaa viikkoa. Mä en osaa vetää maasta. Mä teknillisesti tiedän, millä se pitäisi toteuttaa, mutta mä en vaan osaa sitä. Joten Edu, mun voimannosto-sensei, aika dinosaurus, on laittanut tekemään stoppivetoja, jotta mä opin vetää sen rauhassa oikeanoppisella tekniikalla ylös. Joten
Tänään tässä stoppivetoja 3-1 190. Ja huomenna sitten sama rumba jatkuu, mutta isolmaa kuorma vaan. Se oli semmonen reeni, tissit kiittää, selkä meni hyvin tukkoon, fuck yeah. Mulla on vahva uskomus, että tää uusi treenisysteemi tulee toimimaan. Mulla on 90 viikkoa aikaa, kunnes me lähdetään vaimon kanssa reissuun. Ja siihen asti mä meinasin toteuttaa tätä treenisysteemiä ja se aika toimii sitten semmosena koejaksona, että toimiiko tämmönen 50-50 voimannosto kautta kehonrakennusharjoittelu. Jos sä tarvitset lihasmassaan apuja, infoboxissa siis tuolla alhaalla. Siellä on ilmainen treeniopas, 100% ilmainen treeniopas, vinkkejä, miten sä pystyt kasvattaa lihasmassaa, sekä toinen opas, missä kerrotaan, miten sä pystyt polttamaan rasvaa. Eli jos haluat lihasmassaa tai rasvan polttamisen apuja, klikkaa infoboxista vaan linkki, 100% ilmainen treeniopas, go check it out!